No on sulla vaatteet, ei sulla mitään sopivampaa ole. No en mä nyt mitään toppapukua laita. No, sä kastut ja palellut. Mä lainaan sulle jotain. No ei tarvii lainata. Sä voitkin nyt huokasta helpotuksesta. Marianna on menossa takaisin sairaalaan. Hyvä. Mennään pulkkamäkeen, tuletteko tekin? Ei me nyt ehditä. Tää on hauskaa mäenlaskua teille. No niin, kohta on taas yksi hullu siellä, missä kuuluukin. No joo joo, seistää koko päivä tässä rappukäytävässä. Miten ne on oikeesti noin sun kuteet? No kai mä nyt saan laittaa päälle niin mitä mä haluan. Hei, otetaan tässä pulkkamäessä kunnon vauhti. Joo. No niin, sit mennään. Ikävää, että sun lomas ei nyt mennyt ihan nappiin. No ei, kun kiitos sulle, kun järkkäsit. Tarkoitus oli, että saisit lisää voimia paranemiseen. Puulan veljekset tais vaan pilata koko homma. No niillä on syytäkin vihata mua, varsinkin Sergeillä. Ei se sua vihaa. No minkä takia sä eisit halunnut nähdä mua? Mä veikkaan, että mä oon oikeesti elätellyt liikaa toivoa sen suhteen, että meistä voisi tulla jotain ystäviä. Se ei anna mulle ikinä anteeksi. No, eiks pulkkamassa pitäis olla kivaa? Mietin tässä Mariannaa. Mitä vielä? No, mutta sä oot aukonut sille pikkusen liikaa päätässä. Mitä lässytystä toi on? Iskä, tuutko sä laskee munkaan? Joo joo, ihan kohta. Se järjesti sulle avioeron ja hankki sut vielä suljetulle osastolle. Sitten sä mietit täällä Mariannan tunteita. Tuutko sä laskee? Mikä sua vaivaa? Sullahan tässä joku ongelma taitaa olla. No oikeesti antaa sulle lumipesu, että sä tuut jotenkin järkiis. No yritä perana. Katsotaan, vaikka yritänkin. Mulla tulla! Mitäs pikku vikku sinä alkaa töni? No siellä se pulkkaporukka nyt on.